Miten voidaan hoidella TV-maksu? Tarvitaanko lompakko paksu? Ei! Alle 60 senttiä päivässä. Klikkaa painikkeella, maksa tästä. Saatko hiirelläkin? Tässä on pommikissa. Tää on Gommi Jänis. Ihmiset maksavat TV-maksun. Meidän pitää ottaa siitä selvää. Me käymme virastossa. Virastossa? Mikäs naamarihippari sä oot? Minä olen virkailija. Kuule, oletko sä se juippi, joka tietää jotain TV-maksusta? Minä vastaan teille kaikkiin kysymyksiin. 1, 2, 3, hola! Mut kuule häiskä. Niin, arvon herra. Mitäs mä saan siitä? Jos mä kerran maksan, niin kai mä jotain saan. Eikö aina saa jotain kliffaa, jos maksaa? TV-maksulla saa katsoa kaiken, mitä televisiokanavat näyttävät. Satoja kanavia. Saatte paljon muutakin. Urheilua, uutisia, draamaa, musiikkia, komediaa. Lasten ohjelmissa joskus liidellään. Aikuisten puolella taas hiukan hiihdellään. Klikkaa painikkeella, maksaa tästä. Kuule, jos mä seuraan sitä mun kaverin Tietsikan kautta sitä TVtä, niin ei kai siitä tarvi maksaa. Kyllä teidän täytyy maksaa, jos seuraatte TV-ohjelmaa sieltä, vaikkapa IPTVtä. Ai hitsi, mä luulin, että se olisi ollut ilmasta. Mut mitäs jos mä en maksa? Käykö sulle huonosti? Ei minulle mitenkään käy, mutta teille käy. Joudutte maksamaan 2-kertaisen maksun ja sakkoa 100 euroa. 1, 2, 3. Finland har Nordens billigaste TV-avgift. Bara cirka 60 cent per dag. Kuinkas paljon se maksu on? 1 kuukauden ajalta se on jopa alle 18 euroa. Eikä päivässä edes 60 senttiä. Bara cirka 60 cent per dag. Cha-cha-chi. Tämä oli Ruotsi. 60 senttiä per päivä. Eikö teillä ole alea? Suomessa on Pohjoismaiden halvin TV-maksu. Ajatelkaapa. Islantilaiset maksavat 435 euroa vuodessa. Mä näin jostain sun lapusta, että tää TV-maksu käytetään Ylen rahoittamiseen. Sehän on valtion pulju. Eikö systeemi hoitele omat hommansa? Jos mä esimerkiksi katon pelkkiä musakanavia, tai jos mä katson vaikka muita kotimaisia, niin miksi mun täytyisi heittää hintaa sille Ylelle? Ei, kuulkaahan nyt nuori mies. En mä oo mikään nuori enää, mä oon täyskolli. No, kuunnelkaa nyt selitys ainakin. Yleisradio hoitaa niin sanotut yleishyödylliset ja niin sanotut julkiset palvelut. Niihin kaupallisten kanavien ei tarvitse osallistua. Yleisradio hoitaa myös esimerkiksi kotimaiset lastenohjelmat ja ruotsinkielisen ohjelmatarjonnan. Ai jaa. No tiiviisti. Yleisradio on kuin pääkaupunki, jonne on keskitetty kaikki yhteiskunnan tärkeät toiminnot. Muut kaupungit sitten täydentävät kokonaisuutta, jotta koko maa toimii. Tästä vajaa 18 euroa kuussa. Voitko sä näyttää mulle, miten se Tietsikalla hoituu? Täytätte televisioilmoituslomakkeen osoitteessa tvmaksushop.fi. Voi jumpe. Maksa tästä.
vajaa 18 euroa kuussa. 60 cent